ja Jukolan viestin ensimmäisen osuuden 13 rasti. Kello on 23:25 ja tämä hyvin peitteisessä maastossa oleva notkorasti odottaa ensimmäisiä viestiviejiä. Ilma on mahdottoman kaunis. Se on todella upea suunnistussää täällä Alajärven ja Vimpelin rajamaastoissa. Melkoisessa kuusikossa, jossa rastilippu kaikessa rauhassa odottaa poimiaansa. Rasti 56 ja pitkän notkon perä, erinomaisen vaikea rasti vastarinteessä. Ja ensimmäiset suunnistajat ovat tulossa tällä notkorastille 56 oikealta ohi. Ja nyt ovat ensimmäiset tulossa aivan putkeen tähän 172. Ja siinä on useita muitakin joukkueita. Joka tapauksessa numero 16 lähti kaikkein nopeimpana tästä jatkamaan matkaa. Ja siinä oli Malmön joukkue. Ja sitten tässä on joukoittain suunnistajia. Tampereen Pyrintö, Kouvolan Rasti, Vesa Forsblom. Jukolan viestin toisen osuuden 4. rasti. Pieni kumpareitten väli aukon reunassa ja Jukolan käsitteisiin kuuluva Antero Viherkenttä apujoukkoineen on täällä antamassa raporttia radioon. Ja nyt sitten saadaan jo ensimmäinen mies rastille. Valot on jo sytytetty kartan lukua varten ja sieltä tulee numero 59 ja se on Kangasalan kisa. Ja kukas siinä suunnistaakaan? Sehän on mies, se on nimenomaan Ari Kuokkanen ottanut keulan Kangasala ja sitten tulee numero 19, se on Kalevan Rasti-joukkue. Kalevan Rasti ja Pekka Inkeri ja siinä vieressä kelta mustaa väriä. Ja sitten seuraavat valot jo välkehtivät. Kärki on ehtinyt mennä 0,5 minuuttia 40 sekuntia. Sitten Angelniemen värit näkyvillä. Numero 3, Angelniemen ankkuri, Ari Kattainen, maajoukkueen miehiä. Sitten 78, se on Kalevan Rastin joukkue. Pasi Ikonen ja sitten jo enemmänkin joukkueita. Tässä tulee numero 11, joka on Ikaalinen. Siellä Matti Äijö. Ja numero 10 on Tampereen Pyrintö. Piilolinssi. Toisessa vaihdossa Vaasan tienoiden mahtiseura IF Femman johti viestiä 2 joukkueen voimin. Minuutin sisällä vaihtoi 23 joukkuetta. Angelniemen ankkuri vaihtoi minuutti 15 kärjen jäljessä. Repa!
No tuossa kolmanneksi vielä tuli minuutin pummia. Ei oikein, mutta en tiedä kiristikö tää saatani. Mä olin jatkoin minun alussa henki kulkee millään. Sitten alkoi viimeisellä kilometrillä kramppaa. Kangasalan kisa oli johtanut vielä kilometri ennen viimeistä rastia lähes 4 minuutilla. Kärjessä kulkenut Ari Kuokkanen joutui kuitenkin vaikeuksiin pienipiirteisessä rinnesyherikössä ja ehti vaihtoon vasta minuutin kärjen jäljessä. Tuosta polku- ja risteyksen kautta niin se tuli ihan nappiin siitä matkaa mitaten. Mutta tämä rasti sitten 15 oli se juuri, täällä oli hajontattu se kivellä. Niin sille meni ja täältä ei oikeastaan saanut kiinni ennen kuin tuli se letka sieltä ja se tuli paljon porukkaa myös tälle väärälle ajonnolle ja sieltä sitten suoraan niin joku 150 metriä tuohon rastille ja sen jälkeen se taas ihan puhtaasti. Että alkuun meni sanotaan ihan nappisuoritus tuohon 15 rastille asti. Ihan hyvin meni tuohon loppuun asti. Tämä NTH:n kaverin kanssa, niin oltiin ilmeisesti kärjessä tai melkein kärjessä ihan just. Eli juostiin tuohon toiseksi ihmiselle aika kovaa, eikä mä oikein tiennyt koko aikana missä oltiin. Ja tultiin liian ylös ja siinä meni kauan aikaa, että se mitä tultiin kärjestä, niin tuli vähän ahneeksi. Vi kom ut på dig, då tänkte jag vara näst sista. Då tror jag var grön alltså. Jag tror började dra upp till slut. 8, 21, 26, 925, 56. Viidennen osuuden 7 rasti ja siellä sukeltaa NTH:n kisaa johtava Lars Myklebost. Norjalaisjoukkue, joka viime vuonna voitti, menee tässä vihreässä asussa hiharaidat vilkkuen ja suoraan rastille pienelle notkolle täällä korkeassa jyrkässä rinteessä. Siinä NTH:n joukkue ja katsomme tuosta kelloa. Se on 13 minuuttia yli 3, kun NTHI ottaa leiman tältä rastilta ja pitää tiukasti kärkeä hallussa. Ja tässä tulee Petri Forsman. Pete on jäänyt hiukan NTHI:stä, mutta tulee tarkasti. Numero 5 sinivalkoista Södertälje-väriä ja Petri Forsman, Karjaalta lähtöisen oleva nuorukainen, joka vielä lukee tuossa tarkasti ja nyt havaitsee rastin. Siinä siis Petri Forsman ja Södertälje 2,5 minuuttia NTHI:hin, joka johtaa kisaa. Ja missä on Angelniemi? Tuolta taitaa tulla Angelniemi. Katsomme kuvan ulkopuolelta. Ja siinä tulee Mika Ruuhiala. Numero 3 ja Mika Ruuhiala. Hän on perässä Södertäljestä 40 sekuntia ja NTHI:hin on kaulaa kasvanut jo 3 minuutin verran. Siinä joka tapauksessa Angelniemi kisan 3. Kyllä tänään ratkee suunnistamalla, niin upea toi rinne tossa, että varmasti tulee. Loppurinne on 4 viimeisellä osuudella, niin tosi mahtava ja siinä on hyvä hajonta ja suunnistus ratkaisee sen, että toivon ainakin. 6. osuuden toisella rastilla ovat aivan yhdessä IFK Södertälje ja Angelniemen ankkuri. Mutta missä viipyy 2 edellisvuoden voittaja, norjalaisjoukkue NTHI? Jukolan 6. osuus on nyt jo pitkällä puolivälipaikkeella ja viestin kärki on tulossa juuri tässä. Onko siinä Södertälje ja NTHI? Siltä näyttää, missä on Angelniemi. Ilmeisesti toisella hajonnalla, joka tarkoittaa sitä, että Angelniemen reiman kulkisi tästä noin 100 metriä alempana olevaa samantyyppistä hakkuuta pitkin. Joka tapauksessa ilmiselvästi on Mikael Velin sinivalkoista Södertäljen väriä siinä keulassa.
Ja sitten siinä perässä numero 1 ja Björn Havengen. Ja Angelniemi meni tuolla noin 100 metriä rinteessä alempana, niin kuin ounastelimmekin. Toisin sanoen tilanne on aivan tasainen. Hagavi, Leksand, Roslags Allianser, IFK Göteborg, Malmby, Paanenos, Kauhajoen Karhu ja Hannu Losa. Ja nyt olemme ankkuriosuuden 3. rastilla. Millä hetkellä hyvänsä tänne on tulossa kisaa johtava joukkue, ja se on mitä ilmeisimmin IFK Södertälje, sinivalkoiset värit ja numero 5. Ja sitten NTHI on myös lähestymässä, siitä meillä on tieto, ja tietenkin myös Angelniemi, mutta missä on Södertälje, tämä tiheköisessä paikassa oleva kumpareiden siinä tulee keltainen väri, Melker Karlsson ja Södertälje. Ja pistetään kellot käyntiin. 50 sekuntia jo siitä, kun Karlsson ja Södertälje tässä kävi. Ja täältäkö tulee? Täältä tulee vihreä mies, ei kuitenkaan vihreä pieni mies. Ja eroa on Södertäljeen minuutti 5 sekuntia. Se sieltä tulee Kuisma. Eroa kärkeen lähes 2 minuuttia. Tässä Mika Kuisma eroaa tasan 2 minuuttia. Ja sinne lähtee Kuisma. Tässä on viimeisen osuuden rasti solassa. Mika Kuisma toisena. Tässä on ehtinyt jo käydä Södertälje, joka johtaa. Minuutti 55 on eroa Kuisma, joka on nostanut joukkueensa toiseksi. Ja sitten NTHI. Ja siinä tuli Kjetil Brörlu. Kärjessä taivaltaa Melker Karlsson, mutta mitä ratkaisueroja ei toki vielä ole. Ja siinä tulee Södertälje. Siinä tulee Melker Karlsson. Komeasti askeltaen nuori ruotsalainen Södertäljen ankkuri, joka Tiumilaviestissä joutui antautumaan Jarmo Reimanille viimeisillä 100 metreillä. Vetää nyt komeasti kärjessä. Ja siellä ovat sitten näkyvissä nämä taka-ajajat, jotka ovat kylläkin jääneet viimeisen kilometrin aikana. Nimittäin Mika Kuisma, joka tässä nyt askeltaa toisena ja joka on todella hyvä juoksija, niin kuin kaikista näkee, oli tuolla pari rastia aikaisemmin vain vajaa 2 minuuttia perässä Karlssonia, mutta nyt eroa on, sitä on täyteen 3 minuuttia. Tannertömiseen ja aitaa kaatuu, mutta ei vielä näy. Nyt löytää sieltä myöskin Melker Karlsson tämän rastipisteen. Tulee siihen tummatukkainen mies. Etsii. Soisi varmasti oikean rastin osuvansa. Ja tasan 2 minuuttia on eroa Mika Kuisman eduksi. Eli Angelniemen ankkuri on todella vahvasti kiinni tämänkertaisen Jukolan Viestin voitosta. Tässä Melker Karlsson numero 5. Ja tiukka on tämä viimeinen rinne. Tiukkaan rutistus. Siinä tulee mies, joka näyttää vievän Södertälje voittoon. Tuskaisesti irvistään viimeisensä peliin pistäen. Mutta joka tapauksessa kisan keulassa tässä vaiheessa. Ja sitten tulee Mika Kuisma. Hän on tuossa numero 3 rinnassaan. Tulee reippaasti, mutta eroa on niin paljon, että Södertälje tässä voiton nyt vie. Edellisessä voitossa on 5 vuotta ja kilpailujohtaja Tapio Salo antoi Melkerille Jukolan Viestin. Ja tuosta tulee Angelniemi ankkurina Mika Kuisma. Ja tällä tavalla nämä 2 seuraa vaihtoivat paikkaa. Polulla tuntui juoksu kevyelle ja mä ajattelin, että pitää kokeilla, että pystyy ottamaan eroja. Ero on yllättävän helposti ja tämä rasti löytyi hyvin, sitten tätä näin ja tämä rasti löytyi hyvin ja tämä rasti löytyi. Väsyneenä Karlsson teki pummin ajautuen 200 metriä ohi rastin. Aikaa tuhrautui 2 minuuttia ja Mika Kuisma vei Angelniemen Jukolan Viestin johtoon. Jag var så trött så jag gick bara omkring här uppe. Viesti ratkaistiin ankkuriosuuden toiseksi viimeisellä rastivälillä. Aivan samoinhan tapahtui Venlojen Viestissä. Jossain tässä kohdilla niin
pyörin sitten tosi kauan, että Kuinka kauan? siinä ei varmaan pari minuuttia kaukana, että Samaan aikaan Melker Karlsson lähestyi rastia valiten reittinsä tueksi metsäkuvioiden rajoja ja hakkuuaukkoja. Näitä seuraten hän tuli rinnettä alas suolle, josta oli helppo nousta rastille. Jag körde alltså när jag kom upp mot slalombacken och då började flera då grattis och så började applåderna och då fattade jag att äntligen det gick nu.